alkuruoka, hummerisoppa, ihan valmis. Kaadetaan kattilaan. Lämmitetään, patkataan sinne vähän ilmaa. Ja ready to serve. Joku saattaa ihmetellä, miksi mä vispaan tätä soppaa, niin tähän oikeastaan yksi ainoa syy on se, että mä haluan tänne vähän ilmaa. Koska hummerisoppaan sopii mainiosti se, että siellä on ilmaa, niin se maistuu, jos mahdollista, vieläkin herkullisemmalta. Ja nyt sitten viimeistellään tämä keitto, koska tämä on kuumaa. Tänne voi lisätä halutessaan vähän kermavaahtoa tai voita, mutta se ei ole mitenkään välttämätöntä. Ja käytännössä ihan kaadetaan se tarjolla astiaan. Ja sitten täällä mulla on tosiaan tämä hummeri, selleri, remulade, eli tässä on vähän omenaa mukana. Tämä voi laittaa tuonne sopajoukkoon, jos haluaa, tai sitten syödä sen ihan näin. Tämä maistuu hyvältä tällaisenäänkin, eli laitan tästä muutama siivu leipää, ja tuosta voi sitten laappaista pikkuisen remulade kyytiin. Avot!